Seis! Stop! Stoi! Halt! Älä ammu! Mä oon suomalainen! Handut ylös! Heitä se tsepa helvettiin! Mikä mies? Pietariksi kutsuvat. Jääkärikumppania. Osa porukasta jäi resanttien vangiksi. Mä pääsin pakoon. Mä oon kulkenut 3 päivää kohti etelää, pitkin mettiä. Ja toivonut, että mä törmäisin jossain vaiheessa suomalaiseen. Onks sulla aseita? Ryssät vei kaikki. Kello, tupakat, sormuksenkin. Sen takia mä oon tuota seivästä rahjannut mukana, että olisi edes joku, jolla puolustautua, jos joku hyökkää silmille. Tiedätkö, missä me ollaan? 3 päivää sitten lähdin Suurkurusta kohti etelää. Muuta mä en tiedä. En oo törmännyt yhteenkään tie, taloista puhumattakaan. Laske kädet alas. Lähet tonne päin. Oot sä skruudannu? Häh? Helvetin landelainen. Oot sä syönyt? Eihän mä oon koko aikana syönyt muuta kuin raakoja, puolukoita ja mustikoita. Eihän niistä mene kuin pakki sekasi. Mä en oo syönyt yhtään mitään 3 päivää. No. Ja älä hosu sillä keklulla. Kiitos. Tää tekeekin hyvää. Mutta mikäs mies sä oikein oot? Mä olen rikas mies. Ja joukko-osastona on tällä hetkellä suurstarin käpykaarti. Enempää sun ei tarvitse tietää. Sä oot karannut joukko-osastosta. Sä oot rintamakarkuri. Se tietää kuule lahtariporukan piipun eteen meno. Mutta mistäs tulee se rikas mies? Se tulee siitä. Tuossa bagissa on mun loppuelämän kultaharkot. Älä valehtele. Näytäs. Jumalaare! Montako noita tuolla oikein on? Tarpeeksi, mutta painaa enemmän kuin laki sallii. Mä oon roudannut tämän päkiä ympäris kutsuja jo toista viikkoa. Mistä sä tommosen harkkolastin oot oikein löytänyt? Kermaaneilta. Törmäsin maasta-autoon, joka oli syörännyt ojaa. Siellä autossa oli 2 akua oli delannut väijytykseen. Mä otin niitten massit ja muut kamat. Tuon kultapäkin mä löysin autosta. Mistä liet pöllineet? Ei oo totta.
Mun on heti pakko kertoa, että mä oon ollut 10 vuotta Sörkassa. Mun puhet kannattaa ottaa tosissaan. Sä oot ollut kiven sisässä. Nyt toimitaan niin, että alikersantti Pietari roudaa tästä eteenpäin kultapäkiä, kunnes toisin käsketään. Mitäs jos mä en kanna? Kyllä muuten kantaa. Hyödyttömän miehen henki on tänään halpa. Eiköhän lähdetä liikkeelle. Painaa. Joo. Se tuntuu vaan siltä, jos on vähän voimaa. Nyt vaan suunta etelää. Mä tulee elävästi mieleen, kun mä kivireellä veteli musia katuryssille Amurissa. Lopeta se höpöttäminen ja käytä se voima siihen vetämiseen. Kuka antoi luvan pysähtyä? Ei kun mä jäin tossa oikein miettiin, että mikä se sörkkajuttu oikein oli. Mä olin justiin tullut meriltä ja mä dallasin pitkin tehtaan katua. Mä kuulin jostain, kun hevonen korsku hädissään. Mä lähdin tsiikaan, mistä se kuuluu. Yhdessä porttikongissa, yksi kuppe, se hakkas hevosta tsepalla. Mä sanoin, että lopeta. Se kuppe vaan mölis mulle jotain ja jatko hakkaamista. Mä sanoin, että lopeta, kun vielä voit. Se viattoma eläimen hakkaaminen. Se vaan jatko. Mä otin sen tsepa ja löin pari kertaa sitä kuppea. Se delas. Häkkihän siitä heilu. Mä dikkaan elämistä enemmän kuin ihmisistä. Kyllä tässä on tullut tapettua ihmisiä. Tai ryssiksi hän niitä kutsutaan. Mutta mitä sä meinaat tehdä sillä kaikella rahamäärällä, mitä sä noista harkoista saat? Ihan ensiksi mä ostan samanlaisen mersu kuin sillä kermaaneiden johtajalla. Sitten toiseksi mä otan jostain huippuhotellista kalleimman sviitin. Ihan niin pitkäksi aikaa kuin mä haluan. Tää voihan mä ostaa koko hotelli. Joo. Ja sitten mä oon aina halunnut semmoista huvipotskia, millä voi ajella jäissä. Ja tämän mä keksin äsken. Mä perustan maahantuontilafkan. Maahantuontiliikkeen? Mitä sä veidät oikein maahantuora? Kaikki sodat loppuu aikanaan. Sitten Suomessa on tuhansia pervitiinikoukussa olevia sotilaita. Morfiinia, oppiumia kaukoidästä. Alikersantti Pietari, se on tulevaisuutta se. Ja nyt liikkeelle. Pidettäisikös pieni tauko? Joo, tässä on hyvä mesta. Jadottaa niin saateristi.
Kurkku on niinku peruiinin sandraali. No niin, onhan sitten kiltisti. Tiedätkös, mihinkä mä semmosen rahamäärän käyttäisin? No kerro. Arvoylpö, lasten lasaretin rakentamiseen. Taivaspaikkaako petailet? Sen verran mä olisin itsekäs, että vaatisin sen nimeksi Pietarin lasten lasaretti. Olishan se ihan ok. Olis sairaala mun nimellä ja se eläis paljon pirempään kuin meikäläinen. Mites sä sinne isolle kirkolle oikein meinaa päästä? Sotavaatteet, painava reppu ja iso kassi kiinnittää varmasti sotapoliisien huomioon. Kerro vaan, en mä kellekään juoruille. Kyllä mä tiedän, et sä kellekään vasikoi. Ruumisautolla. Harkkumanun kyyrillä. Musta tulee pappi. Pappi? Joo. Papin kamppeissa voi dallata ympärinsä ilman, että kukaan tulee kyselemään yhtään mitään. Ensinnä mä etin lähimmän pappilan, jossa mä neuvottelen paikallisen pastorin kanssa kledyjen lainaamisesta. Ehtoina on tietenkin, että kirkko ei pala ja perhe saa olla rauhassa, jos pappi osaa pitää suunsa kiinni. Vois toimia. No entäs se ruumisauto? Sattumalta joku soittaa pappilaan ja tilaa ruumisauto hakemaan jonkun kalmostarista. Siellä on joku viittavalle kenraali kuollut ja haluaa tulla haudatuksi kotikuntaansa. Mä lähden pappina messiin hakemaan sitä. Ja stadissa mä katoan. Miks sä karkasit komppaniastas? Se tietää lähes varmaa kuolemantuomioon. Melkoisen riskin otit. Pitää suunnitella hyvin ja olla muita askeleen edellä. Tää sota ei oo mua varten. Mä olen oikeasti kiireinen bisnesmies. Ja mulla on bisneksiä levällään. Mulla ei ole aikaa istua skutsissa ja pelätä ryssää. Bisnes on bisnestä ja sekin on hoidettava. Varsinkin nyt kun mulla on kultaa. Mä en aio jäädä kiinni. Kun mä pääsen stadiin, niin asiat selviää.
Pietari, pysähdy. Tuolla on jotain. Mä käyn tsiikaamassa. Pysy paikallas. Hyi hitto, täällä on aika kypsä. Hieno homma, saukka, sitä tarvitaan aina. Pietari. Se oli kuollut metsuri. Saatiin lisää safkaa ja sulle vesiflinda. Jatketaan matkaa. Kerropa se desanttihomma. No me oltiin yhden kaverin kanssa eksytty muusta joukkueesta ja oltiin syömässä eväitä. Sitten ilmestyi jostain suomea puhuvia siviilivaatteisiin pukeutuneita. Mies ja nainen. No mehän ajateltiin, että ne on metsureita tai mettästejä tai jotain. Yhtäkkiä ne tempas aseet esiin. Käädet ylös, äkä koskeko aseisiin. Sano, että... Teidän sota on nyt ohi. Te lähdette Neuvostoliittoon. Davai. Davai. Palan matkaa, kun oltiin menty, niin meitä ruvettiin ampua. Mua vartioinut ryssä putos siihen paikkaan. Mä en tiedä, mistä mä semmosen iilin sain, mutta mä pinkasin mä lähdin juokseen karkuun. Ja juoksinkin niinku viitapiro. Mä juoksin koko päivän pysähtymättä. En tiedä, ketä ne ampujat oli. Ilmeisesti muusta porukasta jälkeen jääneitä sakemanneja. Ja nyt mä oon taas tässä. Taas vankina. Ojasta allikkoon siis mennään. Nyt kuule, Pietari, pidetään vähän pidempi tauko. Ei sen väli. Pietari. Se keklu sitten takaisin. Meillä on safkaa enää muutamaksi päiväksi.
Meidän täytyy löytää joku kylä tai jotain ihmisiä. Samalla voidaan kysyä, missä me ollaan. Meillä oli semmonen varis nimeltään Naku. Isä poimi sen jostain pesästä. Äire keitteli sille aamusi kaurapuuroa ja syötti sitä lusikalla. Sitten isä maalaili kattoo punaisella tervalla ja eikö se lintu lentänyt suoraan siihen maalipurkkiin. Se oli meinaa se varis punainen aika pitkän aikaa. Sitten se vietiin Muorilaan ja siellä se tekikin monta poikuetta. Mutta jotenkin se villiintyi sitten, että se ei enää koskaan antanut kiinni. Ja muori tykkäs lauleskella, että hiuli hei, huolta nyt ei, merimies käynyt mertaa päin, hiuli hei, pelkoa ei. Hei, Alikessu, herätys. Aika jatkaa matkaa. Ai. Kyllähän nyt tekis kuuma kahvi kyllä terää. Joo, ja nätti Lotta tarjoilis sen. Mitä meinaat tehdä Helsingissä kullalle? Miten meinaat saada tämmöisen määrän vaihdettua kultaa rahaksi? Mä asun Starissa semmoisella seudulla, missä kaikki onnistuu. Pitää vaan tuntea oikeat ihmiset. Mulla on yksi semmonen lapsuudenaikainen kaveri, mikä sai isältään perinnökseen painofirman ja mainoslavka. Sillä oli pienenä poikana polio, se käsi surkastunut, sen ei tarvinnut lähteä armeijaan. Se on aika taitava tekemään
kaikkia väärennyksiä, henkilöpapereita, passeja ja leimojakin. No niin, jatketaan. Silloin yläkerrassa semmonen kämppä, missä mä voin pudiailla tarvittaessa. Sä saat tehdä mulle papin paperit, jolla mä jatkan toistaiseksi eteenpäin. Mä maksan sille hyvin, kun mä saan muutettua ton kullan rahaksi. Niin, mutta eikä niin kauheeta setelimäärää ainakaan Suomesta löydy. Stadissa, Pietarin kadulla. Se oli yksi tuttu juutalainen ja sillä on kultakauppa. Mä oon tehnyt aikaisemminkin sen kanssa bisnestä. Sanotaanko niin, että mun haltuun on päätynyt erilaisia kultakoroja ja se on ne ostanut pois. Mä aion mennä sen puljuun ja lyön tiskiin yhden kultaharko. Se ostaa sen ihan varmaan kyselemättä. Mä tiedän, että sillä on sen verran rahaa kumminkin jemmassa. Sitten ihan niin kuin vahingossa mä kysyn siltä, että jos mulla olisi näitä harkkoja enemmänkin, niin ostaisiko se pois ne? Mä satun tietämään, että sillä on rikkaita sukulaisia Lähi-idässä. Ne pyrkii auttamaan maamiehiään pois vihamielisistä valtioista. Kun mä myyn kullan kultakauppiaalle hyvällä alennuksella ja kultakauppiaan sukulaiset myy kultaa eteenpäin markkinahintaan, raha liikkuu ja kaikki ei ole hyvä olla. Mut silti. Rahat talletetaan Ruotsiin, yhteen pankkiin Tukholmassa. Kruunuina, käteisenä ja tallelokeroon. Ja sen käyttöoikeus tulee vain mulle. Ostaja järjestää sen. Ja niin se hyvä velikerho toimii. Jaa, sä siis muutat Ruottiin. Mä lähden rahojen perässä Ruotsiin ja hoitelen siellä tuottoisia bisneksiä. Mites sä meinaat oikein järjestää itses Ruottiin? Kristinusko, se on täällä Pohjolassakin rajoja tuntematon uskonto. Papin papereilla pääsee ihan mihin vaan. Potskilla Uumajaa ja sieltä Tukholmaa johonkin pappisseminaariin. Tiedätkö sä mitä? Nyt mä kyllä pirä verenhettoa tauhoa. Vai niin? Hei, rikas mies. Tuus kattoo.
taidetaan olla yksi etappi lähempänä sun suunnitelmaa. Tuolla meinaan kylä, kaupunki tai kauppala. Pitkä piippu kertoo runsaasta teollisuudesta. Joo, Pietari. Nyt näyttää siltä, että meidän matka on tullut päätökseen. Naika sanoo kiitokset ja hyvästit. Harmi, että tässä näin piti käydä. Mutta ei mulla ollut muuta vaihtoehtoa. Ei kannattaisi jättää aseita vääriin paikkoihin. Betonia! Tää on betonia! Mä oon raahannut... Mä oon raahannut betonisäkkiä! Monta hemmetin päivä! Hehehehe.